Moikka! Tiesit sä, että Granin lukiossa toimii normaali opintojen ohella myös bisneskoulu? Bisneskoulun kurssit ovat avoimia kaikille koulun oppilaille ilman erillisiä kriteereitä. Kursseilla nuoret saavat tilaisuuden tutustua yrityselämään ja perustaa omia yrityksiä. Ei tarvi olla alan ekspertti, kunhan vaan innostusta löytyy. Granissa arvostetaan yritteliäistä asennetta ja erilaisuutta. Me ollaan Graniworksista, joka on meidän koulun oma yritys. Graniworks välittää työtehtäviä meidän koulun opiskelijoille. Haluaisitko voit hakea mukaan Graniworksin hallitukseen. Täällä saamme vapaasti verkostoitua ja käytännössä oppia markkinointia, myyntiä sekä laskutusta. Jos hallitustoiminta ei ole sun juttu, voit tulla Graniworksin työntekijäksi. Työntekijänä voit tienaa hieman rahaa ja saada työkokemusta. Ja tämän lisäksi voit saada kurssisuorituksen, joka auttaa lukio-opinnoissa. Hae Granin lukioon ja tule mukaan rakentamaan yritteliästä Suomea. Jos sä kiinnostuit, käy ihmeessä tsekkaamassa meidän sosiaaliset mediat ja nettisivut.